Tervetuloa minun uuteen jaksoon. Ja tänään siivotaan. Pääsette mun mukaan, kun siivotaan 119-neliöinen kaksikerroksinen rivitaloasunto. Ja voin kertoa, siinä on homma. Ja pääset katsomaan ja siivoamaan, näkemään ennen ja jälkeen, miltä näyttää ennen sotku 3 lapsen kaauksessa ja koiraperheessä. Ja sitten kun olen saanut siivottua sen pienen minuutin ennen kuin koirat ja kaikki me kanssamme asujat pääsemme taas sotkemaan. Jotta pääsette katsomaan miltä meillä näyttää, niin ei meillä koskaan ihan kauhean sotkusta ole, mutta toki lastenhuoneet, teinihuoneet, vessat kerää pölyä ja kaaosta, niin toki sitten sitä kaaosta tulee. Mutta mulla on aina ollut se tapa, että illan päätteeksi laitetaan kamat kasaan, siistitään keittiön pöydät, etc. Niin semmoista ihan hirveätä kaaosta ei koskaan tulekaan. Mutta toki mun meikkipöytä on kuin läävä. Teinihuone on aina ihan kaos, mutta mun pienimmät on aika siistejä. Mutta hei, lähdetään touhuumaan. Ensin pääsette mun mukaan siivouskaapille. Aloitetaan valitsemalla siivousvälineet, ottamalla täältä rättejä. Mulla menee aina rättejä suurin piirtein pari rättiä per huone, vessaa vähän enemmän. Ja sitten tarvitaan lasinpesunestettä ja peruspesuainetta. Ja sitten vessaan mulla on oma aineensa. Aloitetaan niin kuin aina pölyjen pyyhkimisellä. Mä lähden aina järjestyksessä. Mulla on tietty järjestys. Ensin lasipinnat lasinpesuaineella, peilit, ikkunat, jos tarvii jotain tällaisia. Niin. Ja sitten sen jälkeen ylhäältä alaspäin pölyt. Ja vasta sitten imurointi ja vasta sitten lattioiden peseminen. Ja mullahan on yläkerrassa meillä on parketti ja alakerrassa meillä on laattalattia takkahuoneessa ja kylppärissä ja sitten vinyyli lastenhuoneessa ja tuolla. Mutta aloitetaan lasinpesuaineella eli peilejen pesemisellä. Ja näähän on siis mun inhokkialaa, koska siis mä olen aika laiska pesemään ikkunoita ja peiliä, niin myös jotenkin musta tuntuu, että nää jää tosi usein myös likaiseksi. Näihin on meidän äitiömme sanoi, että nää pitäisi pyyhkiä talouspaperilla. No, en ole koskaan tehnyt, vaan mulla on mikrokuituliivi tähän ja se saa luvan kelvata. Olisi muuten ikana helpompaa, jos parvekkeellisuusit. Meillä itse asiassa kodissa oli. Ehti tottuu siihen. Mutta nyt ei sinne tukkenikaan. Siivoo, niin ihan sama mikä aine on kädessäni. Jos mä näen joku on likasta jossain muualla kuin se mitä mä oon siivomassa, niin huomio herpaantuu ja alan siivoamaan. Noin. Noin nikkäästi. Sitten vaihdetaan pesuainetta ja rättiä. On ihan hirveä
Oikein tiedä mitä mä tekisin tän mukaan meikkipöydän kanssa. Mun pitäisi niinku pyyhkiä, tai siis siivota kaikki mun nää meikkijutut, koska mulla on niin paljon meikkiä, mitä mä en myöskään käytä. Ja sitten tää pöytä on senkin takia aika moinen kaos. Pitäisi käydä inventaario itteni kanssa myös oikein suhteen. Vähän laiska sen suhteen. Sitten oli sokkarivuoro. Yleensä kun mä siivoan silleen, että mä siivoan myös jotain nukkia tälleen kontoten, niin ei varmasti siivuri pääse. Siis pääsee, jos haluais. Mutta mä koen, että kyykkimällä saa puhtaampaa. Mä oon aina vähän sellainen polvilleen lattiapesiä, että mä tykkään, että tulee oikeesti puhdasta. Ja mä koen, että ehkä sitten jos jos ei jollain lattialastalla, niin pääsee vaan johonkin paikkoihin. Niin sitten mä huomaan, että jos jaksaa kyykkiä, niin tulee puhtaampaa. Illat pimenee, pitäisi päästä Ikea ostaa kynttilöitä. On aika siirtyä seuraavaan pisteeseen. Meillä muuten lapset siivoo paljon itse. Ja mä käsken meillä lapset siivoo oman huoneensa kerran viikkoon. Mulla on onneksi hyvä tuuri siinä, että mun kaikki lapset aina joo, mutta ei ole häiret. Se ei nyt ehkä ole kuulu enää tänne. Silloin joskus sekin hyvä siivous. Mutta on sellaisempi siivouhit jälkeensä. Niin ei ole silleen hirveästi siivottavaa. Sitten siivouspäivinä. Perusjuttuja. Mä suosittelen kyllä kaikille sitä siivoon heti jälkeen, koska kuka jaksaa siivoa monta tuntia. Sitten oikeastaan kerralla, kun voisi pitää yleisesti siistinä paikat. Sitten viikkosiivous olisi aika kevyt. Niin se on karhun palvelus kyllä jättää ja sitten ajatellaan vaikka siivouspäivänä. Sitten siivouspäivänä siivoan. Niin mä ainakaan jaksaisi sellaista. Mä tykkään, että tietyt lattialistot täältä näin saa helpommin polvilleen. Ja ihan kun käydään lattia. Ja sitten kun pyyhkii lattialistat, niin tulee myös helpommin puhdasta. Plus, että kun jos ei lattialistoja pyyhki tai reunoja, niin ei imuri mene. Ja tulee likasta tosi paljon nopeammin uudestaan. Nyt mennään vessaan. Ärsyttävintä hommaa. Nyt mä pesen vessan seinät kylppäriin. Laventeli. Ajuinen sinin pesuaine. Mä en käytä varmaan enää mitään muuta kuin sinin pesuaineita. Ne on hyviä, koska mä saan niitä pesutabletteja tai niitä, niin ei tarvitse pesuaineita enää kantuun. Se on aika helppoa. Ennen vanhaa meni aina hirveästi. Piti käydä ostamassa isoja pesuaineita. Alakertaan. Tämä on kaos. Tämän huoneiston mä haluaisin sisustaa puhdasta. Ne on tää niinku ammeet ja kaikki. On aika mennä eteenpäin. Sitä on aika kauheasti kyllä niinku, kun vaikka mukavasti pitää kämpän siistinä, niin kylmää kyllä tulee. Mä olen miettinyt sit semmosia, ketkä vaikka siivoo niin vaikka vaan kerran viikossa tai jotain silleen, että vaan kerran viikossa tekee, ettei silloin muuten viikolla tee yhtään mitään, niin miten paljon sitä pölyä kertyy, niin kuin ehtii kertyy vaikka sit viikossa, koska kun mä pitkin viikkoa teen jotain,
niin nää on ihan järjettömiä määriä, mitä mun mielestä tulee, että pölyä. Silti. Meillä on sit vessa vielä, mutta joo, haluaisin tälle takkahuoneelle tehdä jotain. Olen lopen kyllästynyt siihen. Se on minun mielestä liian synkkä. Ihan liian synkkä. Ja sitten pimeä. Ja ahdas. Liian iso sohva minun makuun siellä, vaikka sitten tietysti sit mahtuu jengiä. Mut niinku... Ei. Vierokaiset saa tosiaan siis siivota ihan itse. Tuo oma huoneensa. Mut joo, en tiedä. Tekisi mieli kyllä, mutta saa nähdä, saako aika sitten koska ja mitä tehdä. Mutta tekisi mieli maalata ainakin se seinä ja katto. Se, että milloin se tekee tai tekeekö ollenkaan, niin sopii. Tää on muuten vessa, jota meidän kämpässä käytetään niin vähän. Tää on niinku oikeastaan vaan niinku, jos lapset yöllä herää. Tääkin on just sellainen, että tää on niinku jäänyt niin. Tälle ei ole tehty yhtään mitään. Tää on vessa, jolle pitäisi tehdä jotain, mutta koska tätä ei kukaan käytä juurikaan, niin se sitten jää. Mutta nyt tosiaan kaikki pölyt pyyhitty. Aloitetaan imurointi. Ja mä aloitan imuroinnin sillä, että mä tuon imurin kanssa tänne alas. Keksintö kyllä laittaa tähän vastahuoneeseen ja tähän eteiseen, koska tämä kestää kuran, märän. Niin tämä on kyllä ollut nappivalinta, koska voin kertoa, että kun on 3 lasta ja koira, se määrä, mitä tulee kuraa ja likaa, kuivakeli ja saati, kun tästä syksy alkaa. Noin kertoo. Ei puhuta ihan pienestä. Aivan. Kurasta. Joskus sitä miettii, että pyyhkiiks ne niinku jalkoja koskaan mihinkään. Että miten se on mahdollista, että niin paljon tulee sitä likaa. Mutta tuleehan sitä omienkin kenkien kanssa. Parveke jäi nyt putsaamatta, koska imurista loppui akku. On aika katsoa, miltä meidän siisti koti näyttää. Sellainen siivousvideo. En tiedä, saitteko mitään inspiraatiota tästä siivouksesta. Mutta jos saitte, niin hyvä niin.
koska mun mielestä toisten videoita, ketkä siivoo, niin on inspiroiva katsoa. Niissä saa pistä itse alkaa siivoamaan ja pistää paikkoja kuntoon. Mutta nyt minä otan pienen breikin ja muista laittaa mun kanava tilaukseen, niin saat tiedon sitten seuraavasta videosta, kun sellainen tulee. Nyt kiitos ja moi!